Niin suomen kielellä. Okei, sitten custom story, my love. By, joe, tutle. En tiedä, onko tuon nyt erikseen. Tuossa on tommonen hieno herrasmies. Se olisi hyvä, kun se näkyisikin. Se näkyy kyllä kohta. It just won't happening. I just want a normal life. With no risk. Start. Mä en kai teillä tuota juttua, minkä joku lähtökone noin. Mut mä oon nyt semmosella tuulella, että mä en kyllä juo mitään muutakaan. Mä oon 80-veliä, no minulla on muutama. No eikä se piston viereen naaks jotain, pitäis keksiä hyvän biitti siinä taustalla. Piston... Hint! Before standing! Excel! Niin? Sulla on tekemistä. Pistoni viereen naaks. Hiljaa, tässä on puheenjutut. Tähän custom story on panostettu. Se on hieno asia. Kuka laittaa Tinderboxeja omaan pikkuarkkuunsa? Vittu, että on iso kasvi! Pistoni viereen jonoks Hiilia! Anteeksi. Pistoni viereen... Monta kertaa se pitää sanoa? Jonoks. Kui monta kertaa mun pitää sanoa sulle, että tässä on tämmönen vitu... Viereen jonoks. Miksi tässä on läpinäkyvä seinä? Niin. Hyvä Exli on naks. Ihan sulla lagais striimi vähän sen. Ei lagaa yhtä. Ei oo ikinä lagannut. Hei, äijät. Sun pitää täällä huoneessa jotain ihmeellistä. Kiinnostavaa. Nyt saa spoilata. Miten minä saan pääsen helvettiin tästä? Mitäs täällä on? Mä saan tosta kiinni kerta. Siellä on joku kahdella hälyttimellä. Mitä tehdään? Avaa sen morhahälyttimellä. Ehkä tuo ove olisi tarkoitus olla lukossa ja sitten jonkun pitäisi hajottaa. Ei, kun mun piti painaa kaappi. Täh! Mun piti mennä kaappi ja painaa sitä. Mun piti niin pukea vaatteet päälle, ns. Kait. Mä tiedän, vittu. Nyt sulla on lagaa. Aivan, niinku sä voit pakkopaidan päälle. Niin. Uuuuhei, käy se nyt. Eiäks sä tuli kaapista? Ja niin edes. Excel puki pakkopaidan päälleen. Ja huomaa, että vasemmalla on käsi. Mutta ei saa käyttää liikaa noita juttuja. Koska meillä on 596 tilaajaa. Minulla on nyt vähän tyhjä. Hello, Mrs. Crampton. Hello, dear. How are you? Oh, I'm fine. I hope you don't mind. But I didn't want to leave her alone. Joo. It's alright. We'll introduce her to Samuel when he gets down here. Mä bugitin itteni tänne. Here you are, Samuel. Just look at your hair. Oh, it looks alright. This is Mary Listener. Voi vittu! Sä eikö sä onnistu tässä vaikeeksi niinku ihan kaikessa? Samuel! It's okay, madam. What the fuck? I would like to get started as soon as possible. Of course, of course. If you just follow me into the dance hall, I'll show you... Minä en ole kaavallut vielä mitään. I'll talk to you very soon, Samuel. My dress too simple for you? Have you looked in a mirror? Come on, David, story kestää. Shut up, servant girl. Hyvä, sanon niin. I don't have my own house. You'd be emptying my chamber pots just like your mother. Oh, I'm sure. Eh, sä musta tuntuu, et sä kusit. Ei, kun mä uskon, että mun piti mennä tänne, että sä menee katot suoraan tolliseksi. You know. Ai, sii, mut en nää. Veikkaat, mun pitää käydä näissä, niin sitten... Massive flux paikat, jäät! Tässä puhutaan liikaa.
rats. Vittu. You do have rats, don't no, you? No, we don't. Be quiet. Alright. Siis perunasäkki ei saa noita paskaks. Tommonen... Ei tollonen kanssa, mutta tommonen saa. Oi vittu. Vain koska Excel. Vain koska Excel. Leipää. Mun mielestä leipää. Hyvi. Niin, se kato täysin riippuu siitä, että nyt tähän väittäis, että mulla menee 260 minuuttia. Ja mun netti on, siis tää on oikeesti varmaan niin maailman hitaimpia nettejä, mitä maailmasta löytyy, että... Mitä siihen mukaan luki? Okei. Okay. My love. Eikä 260 minuuttia, mutta se voi vaihella. No, don't go in there. Dad's busy. Minulla ei ole kodeja. Kodeja. Emme mene TF-ää. Kukaan ei mene TF-ää tällä hetkellä. Excel, random kysymys. Osaatko soittaa saksofonia? Yritän keskittyä juoneen ja kysy tommosta. Mä en pysty kuuntelemaan mitään saatana, mitä nää höpisee, kun joppu puhuu taustalla tai ihan persi. Totta kai! Sit kun tässä niinku puhutaan kukaan tälleen niinku mun päälle saatana, sitten... Sit jos joku yrittää... Tää on hyvä, ainakin vaikuttaa hyvältä ja hyvin tehdyltä, mutta vittu mä haluaisin varmaan pelata loppuun. En ole luvannut Joon mukaan. Vittu mä oon sanomassa, et noihin ei pääse. My great-grandfather built this place. He built a large chapel for him and his friends that worship God in. My great-grandfather was rich. Mä oon vastaamaan tuohon chattiin, niin mä en sua häiritse. Joo. He believed himself to be a direct descendant of God. Like Jesus. Yeah. Like Jesus. After my great-grandmother died, he believed the end of the world would come and tried to get people to follow him. He wanted everyone to change their ways. My dad said the grief was too much for the bear and he wanted all those around him to understand the suffering. Did he succeed in recruiting? For a bit. He made his followers donate all their wealth, and made them forsake their old life completely. Which meant leaving behind families and friends, and beginning to chase. And they just... did this. Gave up everything. Yes. I guess so. I guess he just had... Tonne kun tiput saatana, niin ei oo mitään toivoa enää. Hyvin taas tehty. I can't imagine my grandfather, his son, just being thrown out like that. Kirjat pukittaa tosta, kuten huomaat. Hieno on pappimusiikki. Ei itse asiassa vaan suuttu, kun pelini minulle. Oi, perkele! No, ei siellä kappien päällä se tosiaan ole. Kahvin määrä, jonka juon päivässä on täysin riippuvainen siitä, että olenko... Onko vapaa päivä vai onko... koulupäivä. Koulupäivisin saatan juoda kahvia 2 kertaa, siis koulussa. Kouluaikana, ja sitten... Koulupäivinä usein. Minä saatan vittuun tuo jopille hyvin usein. Totta kai. Sitten mä oon koulussa, niin käyn aina kahvilla. Se on semmonen kahvila siinä lähellä koulua. Tänne siellä käytyä. Ja sitten tietenkin onhan meillä totta kai sitten nämä... Kotona tulee kahvia keitettyä ja joo, me keitetään sitä kahvia. Mutta siis... Ketä kiinnostaa? Ei ketään. Niin, ja kelle sä selität? Kaikille. Anteeksi, eikö oli pakko? Kysyykö kukaan tuota edes tuota kahvin määrää? Kysy. Okei, okay. Mä vaan ajattelin, että vittu olet tyhjästä perseestä, se vittu repäsin näitä juttuja. Mitä vittua? Venin äsken oven läpi. Ah. Hyvä, eikö se? Ottaa laatuntilta. Ei, minäkään pärisen vaan kahvilla. Look, I'd just rather not. Oh, come on. Let's just go up. Don't stop. Get back here. Siis, menkö mä liian nopeasti tätä custom storya, vai onko tosiaan tarkoituksella tehty tälle, että koko ajan tulee tätä voisia? En tiedä. Tän verran eeppinen striimi. Pakko hakee evä. Se on... Loista homma.
Anteeksi. Ei ku vittu, tässä oli silleen, ei tuu yhdessä kohtaa, kun... No, en mä, että sä oot kattu striimi. Ei, no niin, tuli tän se sit. Oi, sinä oot esiin. Jumalauta. Noin. Jatketaan matkaa. Hyvä, että... So what's in here? I don't know. Excel ei ota kuulee sitä. Nuolta nilkkaa vaan kantapäähän, I meant. Excel ei ota nuolta kantapäähän, vaan Excel ottaa jotain muuta muuhun paikkaan. Jotain morsoja lahjataan kriittiin. Excel lähtee ja juo, ei kun hyppää laava. Hyvä Joona. She did, but I know a secret way out. My grandfather used to be a slave owner. Ei näin. Eli tää oli ihan turha huone. Voi vittu mitä paskaa. Quick, where's the key? I don't know. Anteeksi, eks. There's nothing in here. Pretty high this. Niin sitä kahvinjuontia. Voi vittu, siellä oli avain. Mä en oo oikein tajunnut, että... oikeestaan juo kovin... Hiljaa! Vittu, kaikki menee ihan sekaisin sun takia. Pakko mennä takas katsomaan, että oliks siellä avainta. Jotain vittu avaimesta puhuu, että... Vittu. Missä se paikka nyt olikaan? No, kun... Se taisi olla... Missäs helvetissä se muuten oikeesti oli? Mikäs toi paikka on? Älkää istu päälle. Näin käy vaan, jos Joppi puhuu taustalla. Ai miten käy? Näin, että mä en löydä näiltä paikkaa. Perkele. Ja mitä näissä niin. Koska minä sekoitan Excelin pään täysin. Excel saa niin paljon muuta ajateltavaa sinua, kun mä ärsytän sitä, että... Ei, 6000 miinus 200 jotain. Dudunks, dudunks. Mennäänpä sinne katsotaan toisella sivulla. Toisin sanoen, minulla ja Excelillä on tällä hetkellä... YouTuben mukaan 6001 tilaajaa ja tämän toisen sivun mukaan 5726. Meiltä puuttuu 275 tilaajaa. Niin monta tilaajaa meitä on lähtenyt, kun YouTube poisti ei aktiivisesti tilaajat. Oi. Missä se avain? Vaan vielä 275 eli missä se avain? Käspä mikä nuuta enää. Clear chat. Näette viimeen. Kuulette viimeen. No, ei se varmaan täällä ole. Piti vaan tullut tarkistaa. Täällä on aika tylsä custom store. Avopeleissä, kun mä en tajua, että missä vitussa se avain on. Otetaanko vekkuli mukaan? Ei nyt vittu mitä vekkuleet. Nooo. Syyttäkää Exceli. Siitä, että Joona ei tuu mukaan. Kivasti. Joona ei tuu mukaan. Tää on kyllä aika ankee kellari, mikä onko. Perkele se avain tänne tämä. Lukio on lukio. Mä oon tää renderöintisohtossa vielä tää video. Video kolme. Vaita vaan, vea. Vea vee, Windows Audio File. Forma, ei mikä vittu se on. Mä puren jo hammasta saatana, kun tää on niin järjestävä kustimista. Älä pure hammasta rikki, se voi sattua.
Täällä on niin vitusti tyhmiä huoneita, joissa luulee, että on jotain, mutta ei se ole mitään. Se on vain harhaitus. Ajattelimme, että voisi olla kivempää, jos on monta huonetta. Mitä vittu toi kirja tekee ilmassa tossa? Vittu. Minä menin lukioon, koska minulla oli... No kiinnostaa, minä lukio. Random Saucer. Otan osaa, mutta X-Raystä ei saa unbannia. Tai siitä, että menee serverille, ottaa sen seedin ja menee tekee oman maailman ja katsoo sieltä osoitteet. Osoitteet, kun siis sijainnit. Sori vaan. Varovasti. Varovasti korttipakka, varovasti, varovasti, varovasti. Oi, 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 oi. Nyt. On hyvin lähellä onnistua. Tää laittaa miksi lukiossa. Hyvä Joona. Noni, nyt mä löysin avaimen. Mä haluaisin, että palaat sen nimistä custom storylla kuin Emma's Story. Emma's. Se on kuulemma hyvä. Ai niin, sehän on se, joka mun piti kuvaa joskus tonne... Jos sä teet siitä videon sitten, niin elää pelasta tässä. Mut mä varmaan tänkin... Tuo, kun mä nyt pystyn paukuttaa... Jopi, mä laitan tänkin varmaan YouTubeen, jos mä... On oikein. Joo, voit sä tehdä mitä haluat. Mutta en mä kyllä sitä mielelläni kuvaan sen sitten. No perkele! Mitä mä oon kuullut kaveri, kun se on datanomics opiskelemassa, niin ei niistä jutusta mitään mä osaan jo. Supermurroserilla foorumihan sitä varten, että sinne tulee bännivalitukset, että sinne siis kiitos. Kiitos. Mitäs tää avain lukikaa? This is Game Winner kellar, okei. Okay. Mä mikä? Kellariin. Mä kuulin väärin, sori. Missä on kellari? Kellari on no tuolla on kyllä kellari, mutta ei se vittu ovia ollu. 254 minuuttia. Sais sanoa 20 minuuttia sitten, että 260 minuuttia. Niin viinikellari. Missäköhän se viinikellari sitten on? Tää sulle Joona viestinäkkiä. No tää on partner roomi. Your partner room. Okei, okay, eli viinikellari etin tään. Noin. Uutta peliä, niin... No meillä ei toki ole uusia pelejä, kun tässä on se on. Penufra joskus. Niin no, eikö se tosi aloittaa sen, kun se nyt saa vähän rahaa? En mä edes halua kertoa kaikkia niinku tarkkoja tietoja ihan niinku yksityisen kannalta, että... Niin. Hei. Viinikellari. Niin, eikö se on? Se vitu viinikellari. Mä taisin kokeilla näihin vaan. No vittu. Tähän se on käykin. Harrotsek niin. Excel ei ole lukiossa. Olemme summe 400 kilometrin päässä toisista, mutta mä kertoin jotain. Minä en voi streamata Terraria, koska minä uploadaan teille uutta videota YouTubeen. Minecraft osa 113. Mikkelt, tuo ei ole kovin hyvä, että jos sä haluat olla Jeesus ja meet vetten päälle, niin siinä voi käydä huonosti. Tai ohu ei jämpää. Mitäkö sä nyt selität taas? Mä kyllä höpöttelen näin. Moi. Tää on kyllä viimeinen custom story, jonka mä sitten pelaan live streamissä. Ei ole, eikö sä pelaa vaan? En mä jaksa tätä höpötystä. Pelaa, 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 jaksa, jaksa. Käskäkää Joppi helvettiin sitten. Mitä? Vittu, sä höpötät liikaa. No mä en sitten höpötä niin paljon. Kuin nainen, saatana. Yhtä paljon käy suu. No ei, no kyllä mä ymmärrän, että kommentteja pitää lukea, mutta niitä kommentteja tulee miljoona. No, mä kommentoin vielä 15. No, koita vähän rajoittaa niitä kommenttoimisen määrää. Mitä? Mitä paljonko te lentää itsestään tosta?
Ai sinne piti painaa. Joo. Voi voi. Oi oi. Niskaa vähän pitää venyt. Noni. How much farther? It's not too much farther. Oh, I shouldn't have worn my good clothes. Kyllähän meillä tuolla koira näyttää olevan oman pihalla tällä hetkellä. Otetaan kännisesti jo ensi joulun. Ah, täskin on sininen taivas. Mistäkään sä otit täskin kiinni? En mä tii. This is the servant's quarters. Yep, just a 5-minute walk from the house. Wow, this place is huge. You feel like going for a walk in the woods? There's a spot I like to go to. Viis Exceltä, jos CS-sä pelaa. Sure. Vittu. Taas näet läpinäkyviä seiniä. No nyt tää... Hey, you don't even know where it is. Se mitä Excel vihaa, läpinäkyvät seinät. Mä oon rappusten läpi. Mikä toi? Vittu seuraa mua saatan. Jääkö mulla se tähän päälle? No joo. Aidon yli! Hopoo! Pelotetaanko Exceliä? Mitä te voitte pelotella? Pelottaako Excel? Opettele lukemaan. En opettele, kun on paniikki. Kattokaa tätä nyt, saatana. Vittu, mitä mä tuon äsken tein? En tiedä. Vittu! Pääsen Vatta... Okei! Okay. Että puiden päällä hypitää vai? That's right! What the fuck? Ja mä oon jumissa. Mä oon muuten oikeesti jumissa. Varo, tuolla hyttyn. Mene siitä ylös, perkele. Jos... Ai, no... Vittu mikä custom story. Excel, luulisin, että se mikä menee ylös tulee myös alas. What the fuck?! Kuule, stoppas, sä et oo vielä kuullutkaan, kun mä puhun sekaavia. Okei, okay. Noiden puiden lähellä ei muuten oikeesti kannata olla. Oops! You mad? Ooh, mad! Pakko tehdä uudestaan. Eikö mä haluun kipennettä puiden päällä. Huhhuh, tää on niin. Custom store. Kahvista on liikaa aikaa, ehkä 2 tuntia. Missään muissa custom storeissa en oo pystynyt kävellä lehtien päällä. Kato, tuossa on tuo niin kovaa tuo custom story, että lehdetkin on semmosia... Joo, se on... Palurautaa tuo. Kaikki puhuttu vain. Hivasti. Palurauta. Kivasti palurauta, kaikki puhutaan. Niin, kiisti puhutaan. Kyllä, kyllä. Vittu tätä puhumisen määrää, ole hiljaa! Risalaspro, mä sanon tuosta oron 5 kertaa, että mä tiiä. Excel. Vaihan story. Ei, mä pelaan tän loppuun. Custom Story teki haluaa, että mä pelaan tän loppuun kumminkin.
sitä alkaa vituttaa, jos haudat löytyy. Joku pääsi katsomaan salkkarit tauolle. Joo. Hetkinen, kuka haluat? Oho. Morjesta. Miten sä Excel tossakin onnistuit? Vittu, että toi jaksaa puhuu, jännä. Vittu! Ja taas! Ei. Ei vittu mikä kustomistori nyt oikeesti. Hiljaa! Hiljaa! Kiitos. Ja tähän väliin! Ja taas! Vittu, että sä jätkä puhut! Puhelias kaveri. Minä olen. Ei vaan tämä äijä, joka puhuu kustannustossa. Ja nyt alkaa. I bet I can beat you to it. We'll see about that. I won. Well, that's because of the shoes I'm wearing. I should probably just take them off. Samuel, where are you? Damn, that was quick. Guess we better go back. Look at your clothing. Yes, tuplaavet voi avata rekstonella kunnolla. Siihen tulee sellainen kiva päivitys. Ai. I'm sorry, Mrs. Crenton. Aivan hiton loistava juttu. Let's go back inside this instant. I thought you were better behaved than that, Samuel. Leading a young lady out into the woods like that. Aminen, se on hieno. Liar! I'm not. Enough of this. One of the servants saw you two sneaking off into the forest. You are to stay in the kitchen until I fetch you. Do you understand me? Yes, Mother. Yes, Mrs. Crenton. Mom had her hands full with us. We probably gave her a harder time than she deserved. But it kept her active and on her toes. Hän pitäis pikakelata, saatan. Tai tosiaan kun jossain presidentin vaaleissa kuuntelis, kun joku äijä puhuu siellä. Tai vittu vaaleissa kuin jossain. Niin, mutta tossa on nyt vielä yhden yhtä hirviötä. Ei oo. Oh. Puuduttavaa tämmönen. Niin se on. Siinä on tekemistä Excelille. Vittu toi puhuu. Se vaan puhuu ja puhuu ja puhuu, ei enää mun pelaa. Vittu toi puhuu. Se puhuu ja puhuu ja puhuu. Vittu se puhuu. Sori. Tätä puhumisen määrää. Tätä puhumisen määrää, totta. Eikä näitä voi skippaa mitenkään. Herättäkää mut, kun vittu se on valmis. Mä pyöritän taas päätäni näppäimistössä. Pyöritäs jo. Noni, hei, toiminta alkoi jo. Noni. Ei se vielä puhu, mutta tässä on joku toiminta vielä menossa. No voi jo. Jos. Sam, ei, vittu nainen. Lopeta se puhuminen nyt oikeesti. I can't get there. There's too much snow on the roadways. Travel's gonna be impossible for the next few days. Aha. Oh. Pystyisikö tonnekin lagittamaan? Ei. Yes. I'm sure there's some spare bedrooms in the same explosion for you. It's not. Aye, it is. The silence was palpable. Voi vittu, tässä on näkymätön seinä! Voi vittu, mikä peli! Joo, mä pyöritän taas päätäni näppäimistös. Mä ootan, et vittu toi loppu. Toi puhe. I, well, you know, I miss our hikes. Yes, of course.
When I get some free time, we can go for another hike in the spring. I hope you weren't asking to do one now. Of course not, stupid. I don't fancy trudging in the snow to the top of a mountain. Hey. In a moment of silence, I noticed Mary was playing with her hands, and her leg twitched as she sat on the stone bench. Tää custom story ei varmaan kestäis näin kauan, jos noin puhuis noin kauan. Vittu, nää puhuu puolet, yli puolet tästä custom storista nää puhuu. Ei perkele. Älkää ikinä pelatko tätä tuskaa. Jotta pääsee Murocraftiin. Super Murocraftiin, I mean. Niin. Murominen. No, Super Murocraft, Murominen, sillä ei nyt vielä kunnon nimeä. Niin, täytyy olla ostettu. Siitä eikö sä vaihti mä uutta custom story? Ei, mä pelaan tän läpi. Mä haluun nähdä vittu tuleeks se kertaankaan vittu morsoi. Tai jo... Aha! Ja nyt tässä näytetään tämmöstä kohtaa. Mä en huomannutkaan. Voi vittu! Voi vittu, mikä custom story. K-18 materiaali täällä vittu, voi jumalauta, mä ois kattanut tota ruutua. Vittu nää jaksaa puhuu. Vai vittu. Noho, siellä on ovi. Pelottaa niin vitusti. Vittu näillä puhenäyttelijöillä on ollut pitkät sanat, saatana. Vuoropuheet on pitkiä. Ees vittu oikeessa amnesias puhuta näin kauan. Excel, mieti jos tuos monologi. Eli? Mitä? Yksin puhelu. Niin. Vielä pahempi. Hei, kiitos. Hei, puhe loppui. It's America. Ai ja, mä en pääse tonne vieläkään. Eli mun pitää mennä takas. Siis sä toivoit niin, et se loppuu. Ja heti kun mä menen tästä ovesta ulos vittu, niin... Lisää puhetta! Lisää niin. Puhetta! Alkaisko puhe? Hei, ala puhe vähän. Vähän puhe nyt alas siitä. Vittu, puhe alko! Toi! Ai hyvä, se loppu heti. Okei, okay, mitä se sano? Kuulit... Katoit se Joppi, mitä se sano? Hello, Mrs. Lister. Has Mary been in here? No, sir. Not for the last few hours. I've been in here trying to get this wine stain out of the chair. Se on varmaan vielä tottunut. Taas puhetta. Yes, your father's friends tend to get a little tipsy in this room. Se vaan miettii, että onko se tyyppi ollut tuolla. Yes, I know. Thank you, Mrs. Lister. Onko tätä kukaan pelannut läpi, hei? Samuel, may I speak with you a moment? Tuttu tos! Mä ei... Of course, sir. Mä ei liikku vittu pari metri ja puhe alku. Kuuluu vaan yhtäkkiä. What is it, father? Oi vittu! Kupat oli aika tuon vaan. No pelaan tätä vaan vittu tän tekijän takia, mut vittu kohta lähtee uskoa, et aloin viku... Yes, indeed. Okei, okay, no mä oon vielä pikapuottu. Mä pyörittelen taas päätäni näppäimistössä. Et oo vielä pyöritellä, ei kuulu tänne. En mä en jaksanut pyörittää itseasiassa. Mä voin sanoa, koska mun näppäimet menee paskaks sen jälkeen. Hups. 235 minuuttia. En tiedä kuka tän story oli tehnyt, se oli joku ihme äijä. Kukas vittu se oliko? Joku kumminkin. Mutta custom storissa varmaan on hyvin miellyttäviä ihmisiä, kun ei tässä pelotella mitenkään. Tässä vaan kerrotaan räkkäystärinää. No ehkä se nimi oli, mikä se olikaan. Tää räkkäystärinä. Tässä ei tule zombeja. Tässä näytetään K-18 materiaalia. Miettikää sitä. En ole yrittänyt pyörittää päätäni näppäimistä. Se tekee välillä hyvää. Tekee se yhtä hyvää kuin tämä. Joo, ja sä voit myös hakkaa itse se. Hakkaa päätä sitten näppäimistä. Sekin tekee hyvää.
Kaikki bändit, mitä muromineessa annetaan perille. Yleensä. Niin, no joo, poikkeustapaukset voi olla semmonen 10 minuutin täys. Tää on vähän niinku nää puheenjutut on yhtä pitkiä kuin Skyrimissä ne loading screenit. Ne pitää leikata oikeesti. No näit mä leikkaan, mut vittu. Doesn't seem what, my boy. She had always taken a fancy to you, and you cannot deny she's. Vittu, mä pelaisin WoWiikin mielelläni kuin tätä custom story, tai mä pelaisin Habboa mielelläni kuin tätä custom story. Mä pelaisin pirsellä gimpleänikin perkele. Jos vittu saisi siihen mahdollisuuden valita, kun mitä pelaisin. Ja nyt mä rakennan taas tähän tämmösen vittu pilvenpiirtejä, kun ei oo mitään muuta. Noni! Just kun pääsi alkuun, niin vittu. No niin, otetaan tää kirja tästä. Kai se jopa tiesi, että tuli demosveet. Oo. Joo. Otetaan nyt kirjoja vähän takkaan, saat palaa paremmin. Otsa oli taksettoon kipeenä. Noniin. Jatketaan taas vähän matkaa. Pääsisin mä nyt jonnekin. Nää kaikki ovet on laitettu lukkoon. Tää päätä nähtäimistä. Kaikki ovet on laitettu lukkoon. Hei! Hei. Kaikki ovet on lukossa. Paitsi tämä ovi tietenkin on myös lukossa. Paitsi tämä ovi on tietenkin lukossa. Hyväks. Pistoni, virre ja naks. Siinähän se onnistus tuo custom story. Niin. Koko mapin kokoinen puhetta. Koko mapin kokoinen pistoni ja naks. Nää duplikeittaa nää kaikki staffit tänne. Selvä. Hei. Yritetään se kiipeekö sinne. Katsotaan. Tää on siis varmaan kaikki oikein tylsi custom story ikinä. Mary! Excel. Mary! Ei. Ja nää duplikeittaa oikeesti nää staffit tänne. Toi on uudestaan tossa ja... painetaan... Excel. Oletko samaa mieltä? No. Että, tuo on varmaan maailman kaikkein tylsin custom story ikinä. Et sä vittu voi olla tosissas! Vittu mä tulin huoneeseen, jos ei ole mitään, sä lukitset mut tänne, ja täällä vittu puhutaan! Täällä vittu puhutaan, saatana varmaan vittu! Ei vittu, tunti puhutaan täällä, paskaa! Vittu! Ei näin! Ei. Successful tää nyt... Ovi auki vittu! Tää on kidutuskammio! Oi vittu! Mikä custom story? Joo. Mä tuun hulluks, saatana! Es! Are you alright? Yes! Yes! Just fine! Tuliko se eikö jotain tämmöstä mieleen? Noni. Uus maailma! Ja puhutaanko taas? Voi vittu! Puhu nyt! Joo, ja se puhuu! 2 weeks later! Voidaanko lopettaa jo? Pelaanko loppu vai voinko lopettaa? No, mä haluun pelaa itsestään loppuun. Ihan siksi, koska mä haluun nähdä, onks tässä jotain pelottavaa, vai onks mä vaan pelannut tän turhaan, ja onks tää veistänyt mun taimi justiinsa nyt. Kohta mä oikeesti vittu pyöritän päätäni näppäimistössä ja heitä itteni ikkunasta ulos. Stepping on my toes! Vittu, tää on ärsyttävä. Ja toi Joppi nauraa ja ota yhtään tähän tilanteeseen just nyt. Voi vittu. Avain, ei kun liha.
was a sweet girl, though not unlike the other girls who danced my way. It was I who she was. Oh, I couldn't. But I couldn't let go of that. Ryhdistäydy itse nyt. Vittu! Mä olisin muuten halunnut oikeesti nähdä, että Raumokla pelaa tämän. Mä olisin halunnut nähdä sen reaktion, että mennään tää ihan perseestä. That's your good dance. Okei. Okay. Mä arpeen tuolla Excelille. Excelin englannin kielellä on. Tanssitaan täällä sitten. Excel on hyvä tanssimaan. Father! Who has spent too long ignoring the seat of Water? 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 What? Vittu, että tässä pelataan oikeesti paljon. Tää on joku trollaus. Sitten viimeks, sitten niinku lopputeksteissä... Viimeis, ja mikä tulee? Lopputeksteissä lukee, että I waste you time, vittu. No! You will ask Martha for her hand in marriage. Tulee vaan, että you've been trolled. You have been... You've been trolled. You've been trolled. You have probably been trolled. You bastard! Don't talk me like that! Robbie last give me a turn. I will watch you. You very close at Samuel. Samuel. Hey! Puhe loppu! You bastard! Kuuluu vaan sitä tasta, mitä mä näin. Uusi mappi. Puhutaanko sielläkin? Ei vittu, täälläkin puhuta. Näis joka huoneessa vittu puhutaan. Näitä on varmaan ainakin 100 huonetta, jos mun pitää kuunnella vittu puhetta. Kuita on jaksanut. Skippaan vittu se puhe! Ai. Kohta Excel tajua, että sä vaan skipaa täälläkin napilla kaikki puheet. Mä just yritän etsiä sitä, mutta toivossa. Tässä pitäis joku olla joku speed-nappula perkele. Kohta kuitenkin siis sit Excel sä voi... Tätä vitun... Enteriä piti vaan painaa perkele. Dutiful yes. But can you be loving? Siinä vaiheessa Excel-vituutus ylittää varmaan kaikki maailman rajat. I just heard the news from my mother. Ne pitää paikasta toiseen. Nää laput on sentään hyödyllisiä, koska niille sai vähäksi aikaa skipattu ton puhe. Niissä ei oo mitään muuta iloa. Pelkeen paskana ahdon puhe. Hei, tää näyttää seltä, että täältä vois tulla vittu, että on iso uuni. Tänne vaan kaikki kahvit porisemaani lähtee päivä hyvin käyntiin. Elkää, vaikka latestikin jotain ehkä asiallisia linkkejä joskus minä ja satun. Niin älkää laittaa mitään linkkejä. Käykö? Kylläkään. Mä menin level dooriin ja tää puhe jatkuu. Mä tein itselleni just vittu bugin. Mä näen mustaa. Mä en voi liikkuu. Mä painoin level doori. Eikä toi puhe loppu. Kohtuun alkaa kaksi puhetta päällekkäin kumminkin. Sen jälkeen. Hyvä. Läppi vaihtuu. Ja puhe jatkuu taustalla. Jatkuuko? Ai tällainen. Vittun puhe. Mitä? Ei. Älä vittu sanoa, että mä joudun alkuun. Ja täällä on kaikki duplikeittanut. Ei kai. Kaikki on duplikeittanut täällä. Ai. It's because I have a beautiful fiancé. Excel. No, kun on tullut hyvä vinkki. No. Alta 4. Pitäisikö testata? Mutta, elää testaa. No, testa jos lataat uuden custom storyn. Ei muuten vittu lataa, saatana. Tää on viimeinen custom story, saat. Jos...
tämmösiä custom storyja mulle tarjot, no okei, tää oli mun oma valinta. Niin, niin parasti puumo. No se kuulosti hyvältä. Mä ajattelin, että tää olisi ollut pelottava. Pääsisikö se nyt tästä ulos? Joku vuosi, joku rakkaus tarina, voiko se olla pelottava? Lähetä tämä pitekelle paskaa postissa. Vittu, niin mä varmaan teenkin, jos mä saan osoitteen. Ja lopettakaa se spämmi. Niin dark roomia ei tule. Onko se slow mode? Ei, mä otin sen justiin pois huviksi. Nyt mä laitan sitä kaasin. Mikäs vittu tämä on? Mä ois olla asia. Mulla ei oo mitään hajua, mitä tässä niinku nyt pitäis tehdä. Kohta. Joka vitun nurkasta. Siis aina mä joudun tähän samaan huoneeseen. Okei, nyt mun pitää katsoa yksi juttu täältä. Tietokone, näytä minulle vastaus. Joku tuolla käski sanoa, että Excel, whenever you go travels, just trust the control of Dell. Siis kattokaa, kuinka paljon puhetta täällä on. Chapter 9, 4. Chapter 2, ihan vitusti laineja. Ei vittu. Tässä on 9 chapteria. Ja mä kertaakaan nähnyt tuota vitun zombia. Ja mä en tiedä missä mä oon joppi. Ai hitto. Kaikille fiklua tekemistä, kattokaa streamia ja naurakaa, kun Excelissä on. Kohta alkaa vaahtoa tulee suusta. Alkaa yhtäkkiä kuulua jotain kuplimisen näätä. Excel alkaa pataa porisemaan. Keho yli. Ihme perisely tää mäppi. On. No puhuitko sä puhe tässä? Joo. Mä vaan mietin, että mitä pitäis tehdä. Mitä sä sanoisit, jos sä oot nyt vasta tällä hetkellä chapter 1? Tää on chapter 1. Tää siis kiertää näitä chaptereita koko ajan. Jos se mä ala koot löytää ovea. Tai puhetta. Jos puhetta ei muuten löydy, se on huono asia. Niin, mä lopetan. Itteni. Mitä sä nyt vedit? En tiedä. Mä oon ihan vittuutunut tälle mapille just nyt. Oi perkele. Vitun sotilas. Häivä siitä. Excel, mä en tiedä, mitä sun pitäis tehdä. Tän kellariin kyllä pääsee minnekään muualla. Ei pääse, joten hypätään alas! Mä tapan ittäny! Se on loppu nyt, Joppi! Se on nyt... Seuraava custom storya sisään. Se on nyt loppuloppi. Minä hyppään alas, tapan itteni. Noni. Custom story vaihto. Sopa ja pipa hae mennyt läpi. Vittu, täällä on paljon HP. Kuolen nyt, perkele. Noniin! You vaiha. Can do it! Kuole! Vaiha jo. Ei, kun mä haluun tappaa tän sankari. Se on ansainnut se. Se on ansainnut hengenmenetyksen. Se on ansainnut hengenmenetyksen noilla puheilla. Ihan justiinsa. Loppuu hyvin, kaikki hyvin, kun kuolee. Nyt tulee noutaja. Nyt tulee, perkele, tosiaan noutaja. Nyt pitää lentää, löytää korkeampi silta, josta voi hyppää. Tyyppi kerkeämään. Köysi mukaan. Vittu, ostaa muuta hiiklaa itteensä. Voi kuolla, joku sanoo. En voi kuolla vai? Niin. No nyt näytetään niillä. Nyt vittu sä hyppäät siitä alas. Joo, ihan sama. Se oli siinä. Seuraava story. Seuraava story sisään. Näyttö pimeäksi.